Samalla kun me ollaan niitä lapsia, jotka on tottunut toimimaan reagoimalla ja ehkä pakenemaan ja turvautumaan, olemaan tarvitsevia. Ja hän avuttomia, ei tiedä mitä tekee ja tekee, reagoi, tekee sillä tottuneella. Niin me ollaan myös niitä aikuisia. Niitä aikuisia, jotka näkee sen tarvitsevuuden, näkee ne omat reagoinnit. Ja se aikuinen tietää, koska se on täällä. Se tietää, mitä se tekee ja se voi ottaa sen syliin, sen lapsen. Se voi niinku... Se rakastaa sitä lasta. Ja koska se lapsi ei tiedä, että on... Miksi se on täällä, mutta se aikuinen tietää. Se muistaa ja se haluaa huolehtia siitä. Ja se tietää, mitä se tekee. Aikuinen tietää, että maailman olemus ei ole tarjota hyvinvointia tai tukea sitä todellista olemusta. Niillä siteillä. Niillä siteillä, joilla on niinku... Joilla reagoidaan, joilla on totuttu toimimaan. Vaan se näkee ne siteet, se näkee, se, ja se tietää, että it's okay to react. Totta kai se reagoi, totta kai se tulee läpi, sen täytyy tulla läpi, jotta se voi muistaa. Mutta sen täytyy tehdä, se tekee valintoja, se oikeasti valitsee, koska se näkee sen lapsen itsessään. Ja se pitää, se ottaa sen, se... Aikuisen tehtävä on muistaa, kuka hän todella on.